Toivo on aina mun mielestä yhteydessä uskoon, koska se liittyy johonkin, mitä me odotetaan. Ja jos me odotetaan jotakin, niin ei me niin kuin nähdä sitä vielä. Sitten kun se toivo on täyttynyt tai odotus on täyttynyt, niin monastihan sitä ainakin materiaalisissa asioissa ajattelee, että vähän lässähti nyt. Että oli kiva odottaa vaikkapa, että mahtava matkasuunnitelma ja sitten kun se toteutui, niin no niin se oli tässä. Mutta toivo on ehkä vähän syvällisempi juttu vielä, koska siinä on pohjimmiltaan kysymys varmaan siitä, että mikä on meidän elämä. Ja itse mä ajattelisin näin, että usko siihen, että Jeesus on kuitenkin niin kuin kerran noussut ylös, niin se on ihan mahtava toivon viritelmä, koska sitten siitä johtuu se, että mekin saatetaan nousta ylös. Eli ei tarvitse jäädä niin kuin kuolevaan ruumiiseen.